Jos mä olisin sä, niin mä luottaisin muhun. Mitä sä tästä nyt ajattelet? No en mitään. Sehän on ihan ihana. Onko tää nyt, että kun minä naisena ja popmuusikkona pikkasen lainaan valkoiselta mieheltä, niin se on heti ongelma? Mä oon kuullut, että se asuu Malmilla. Oikeasti. Voi ei. Minä pelkäsin, isä, että ootko sinä vihainen minulle? Tuontipuu ja ekologia on ehkä naurettavin yhdistelmä ikinä. Joo, mä oon miettinyt tästä yhtenäisestä kappaleesta, niin menis niin. So we decided not to risk it. Entä meidän kaikki suunnitelmat? Kun sun pitää aina tehdä sun oman pääs mukaan. Joo, sinä olet minun. Niin. He downloads all the photos and everything to this and then delete all the other copies. Te ette tiedä, mitä isä aikoo!